niin kun nämä kaksi kyseistä autoa tässä nyt tulee Dragsteria, niin moottorit on vapaasti hengittäviä, mutta käytetään polttoaineen nitrometaania. So, semi-final round for these guys, and now we have lane number 1. Stefan Gunnarsson from Mantorp, Sweden, and lane number 2, Christopher Polidano from Malta. 578 in the qualifications for Gunnarsson and 561 Polidano. Eli Buge ja Polidano, maltalaiskaksikko, oli kovin tuossa laittelussa. Ja sieltä tulee näppiveto 558 tähän väliin. 558 to Polidano and 821 to Gunnarsson. Ei pysty Gunnarsson haastamaan tällä kertaa. Ja näin ollen 558 Polidano lähtee sitten keskittymään finaalivetoon, joka tänään myöhemmin siis nähdään tältä ryhmältä. Janne Niskanosturi 20 € vie teidät tuonne 100 metriin jästelemaan näitä lähtöjä sieltä käsin. Hyvä vaihtoehto ehdottomasti, ja käykää kysymässä sieltä juurelta, josko vielä kyytejä riittää, eiköhän niitä piisaa tässä päivän mittaan joka tapauksessa. Ja nyt sitten odotetaan, että saadaan sieltä radan päästä vielä tuo edellinen pari pois, ja sen jälkeen pannaan toinen ruotsalais-maltalais pari sitten kehiin. Ja lupa on jo annettu sinne tiimeille, että ei muuta kuin kohti lähtöviivaa burnoutia suorittamaan, ja siitä sitten 400 metriä semmoista vauhtia, että oksa pois. And in the second semi-final we have Monty Pugea and Joni Lack. Lane number 1, Lag from Sweden. Lane number 2, Pugea from Malta. Ja ilmeisesti sieltä tulee nyt kyllä. Katsotaanpas nyt, ei näy vielä Pugea. Onko tosiaan näin, että hänen metanoliputki olisi sanonut, ei ole sanonut sopimusta irti. Sieltä tulee. Kyllä vaan, Mr. Whippi sieltä saapuu ja kohta mennään. Ja nyt siinä saa sitten ruotsalaiskuljettaja hieman odotella, että saa sinne seuraa. So, Lagin qualifications 581 and Bugea 553. Eli 553 oli se aika, minkä nähtiin Bugealta tuossa tuolla laittelukierroksilla parhaalla vedolla. Ja me nähtiin aika monta hyvää
kaksi taisi tulla Polidanolta ja Bugealta laitteluissa ja Lag veti puolestaan niin ikään kunnossa, niin kanssa tuon yhden vedon vitosen puolelle oikein komeasti. Wow, very beautiful side by side. 559 to Bugea and 578 to Lag. Kyllä vaan Bugea vetää siinä komean 559 ja näin ollen hän ottaa siinä sitten paikan tuolta jatkosta ja 578 ei tällä kertaa riitä sitten ruotsalaiselle ja näin ollen maltalaiset menevät finaaliin. Hieno lähtö joka tapauksessa tähän Top Metal Dragster-ryhmän semifinaalinkierrokselle saatiin. Ja seuraavana, hyvä yleisö, meillä on sitten Pro Modified-kierros ja siellähän se tietysti suomalaisittain jännitystä ilmassa yllin kyllin. Hetken kuluttua siihen ryhmään.